Köyhän saksalaisen unelma on pysyä kuukausittain hengissä 340 euron työttömyysrahalla. Urossuomalaisen unelma on delata päreessä järven rannalla lätkämatsia katsellessa. Unionistin unelma on tulla kuopatuksi Naton univormussa vahvassa liittovaltiossa. Kiinalaisen unelma on kuolla lohikäärmeen vuonna kattavaa sosiaaliturvaa nauttien. Afrikkalaisen unelma on kuolla lasten käytyä koulunsa kylläisenä omassa talossaan. Palestiinalaisen unelma on kuolla rauhassa omassa valtiossa. Amerikkalaisen unelma on tiltata nuorena, lihavana ja velkaisena omassa vilikassaan. Kapitalistin unelma on elää ja hallita ikuisesti lääketieteen avulla.